Ja tervetuloa Maxin seuraa turnauksen kolmanteen matsiin 7 vastaan 70 tiereillä. Nyt on joku anakoluttit vastassa. Viime jaksossa hävittiin 2-1 oma huonon pelin johdosta ja katsotaan paraneeko peli tässä seuraavassa matsissa. Taktiikka tuossa käytiin läpi jo ja toivottavasti kaikki on sisäistänyt sen. Jos kuuntelee mitä muut sanoo. Alkaa. User joined your channel. Vihollisella näyttäisi olevan 4 heviä ja... Eli joka tapauksessa tonne menee. Kassi ja loput kyllä. Eurofemma. Ja 140. Kohtaakaan sydät rytkyyn ja tänne tömiseen. Mä oon täällä nyt. Nyt alkoi tapahtuu. Siitä lähtee turnauksen kolman karsintapeli. Spessu menee, on menossa ja Jipi menee. Kaikki hevosvoimat käytössä. On kiire. User left your channel. Tai se tuu 5-4 laittia. Mä tulin valoihin. Niillä on varmaan tässä keskellä spotteria tai jotain. Aana tuolla. No niin, me otetaan nyt tästä ne asemat, kun mä sanoin. Eli kaikki ottaa kivien taakse siten, että on suoja tonne päin ja pystyy huldaunista ampumaan. Tässä mun takana on... Tai mun vieressä on tää vapaana tää yksi paikka. Ei, mistä ne laitteet löytyy? Korppi. Hmm? Tuu lähemmäs tänne. Juu, mä vaan kiersin kauempaa tuon aukean yli. Laitteet hätistelty hyllyltä. Hyvä. Sä pystyt sitä... Mennäks minä ja Spessu tonne? Joo, menee tosi. Juuri näin. Denied. Ne joutu kohta lähtee miettimään jotain vaihtoehtoista. Ne seiskat löyty. Mehän voidaan nyt olla tässä vaan. Jippi. Eurovitonen. Me ollaan tässä vaan. Pidän huolta ton... Eurovitonen on pyritään ottaa, me pyritään ottaa toi Eurovitonen pois tuot. Pystytäänkö me? Se varmaan yrittää tulla hakemaan muualta, joten... Näin se on peitti. Joo, se on peitti, ne on tullut sinne taakse, ne poistuu tältä puolelta. Ne yrittää auttaa tota laitti. Eihän mä näyttä oo mitään hätää, kun en pysty käppään. Ei ookaan, ei ookaan. Mäkin on musta hiittiä. Kyllä, kaikkea hiittiä kannattaa olla jo tässä vaiheessa. No niinpä. Rauhassa, ottakaa suojaa. Onko niiden medit lähtenyt kiertämään etelä kautta meidän taakse? Yritän katsoa jotain. Mä käyn aina kattomassa, ettei ne kierrättää meille takana. User joined your channel.
User left your channel. Siellä on. Mä ekaan toinen puoli tyhjä. Se oli hyvä, hänen valotus. Pidetään ne. Ne joutuu väkisin yrittää jotain. Niillä on 2.5 minuuttia aikaa aina. Ne ei todennäköisesti käppäämään eikä ne yritäkään, vaan yrittää tuhota. Ne hyökkii kohta. No siltä se näyttää kyllä. Jokainen vaan sitoo. Korppi, katot mulle tukee, jos toi puskee tosta päähän. Joo. Mä ammun täällä, tähtään se ihan valmiiksi. 140 on tällä puolella. Ne tulee ihan enimmäkseen tällä puolella. Nyt lähti tulemaan. Kaikki sit vaan vedetä, sit vaan pidetään asemat. Mä pidän ne kiireisenä. Kannattaisiko pistää joku piiloon, ettei ne vahingoskaan tapaa kaikki? Ei ne. Ei ne tapaa. Meillä on hipaaritkin hyvässä mallissa. Joo, niillä on enää 5 tonnia ja meillä on melkein 11 tonni. Ne on kaikki tullut siihen viereen. Ihan kaikki. Mees pessu pois alta vaan. Yks tappo vielä. Siinä oli ensimmäinen erä kolmannesta pelistä, niin elikkä se meni jo paljon paremmin. Jep. Niin hillille. Ei ku tänne. Ei ku tänne koonolla. Ai tänne. No jos vihollisella on kans 2 majakalla ja ne ei jää sinne majakalle. Niillä on Arty! Kielletty. Okei. Mielenkiintoista. No? Mä sanoisin jopa, että me voitais ensin selvittää, kannattaako meidän puskea tosta ihan vaan siksi, että niillä on toi Arty. Mennään niin samalla, joo, ollaan menossa. Ajetaan tota ruutua kohti, mutta sitten kun sit tosta saadaan valot ja nähdään, miten se vihollinen sieltä on tulossa, niin sitten sen mukaan reagoidaan, että jos me joka tapauksessa saadaan vihollinen tapettua, eikä tarvikaan käpätä. Mä veikkaan ne vielä Artin tonne. Kaikki järkevimmän tilanteen. Hyvin todennäköisesti joo. Eiköhän ne mahda pelata meidän taktiikalla äsken, missä oltiin. No niillä on kyllä laittia, että me saadaan kyllä mäkin haltuun. Ehkä varmaan priimannut tuohon hillille. Niin ja sit se ampuu sitten sinne hillille.
puhutti siitä. Mä otan spotin tästä. Joo, nopea spotti vaan siitä. Niin... No toi spottaas mut nytte. Arti vaimo ampuu tänne ihan varmaan. Okei, okay, James, mennään tonne päätyyn täysin nyt. Nyt kun toi medikka on tossa, niin me ajetaan tonne ja mahdollisesti jopa pidemmälle kuin mitä alunperin kaava. Toskautu puu. Joo. Se vaan pitää meidät valoissa. Hei! No on täällä aika aggressiivisesti jo. Vetäytykää. Siis lähtekää vitusti haneeseen. Arti, jos ne ajaa teidän perässä, niin sitten vaan pistetään issit käpille ja me katsotaan Jamesin kanssa tästä yli. Sitten mahdollisesti laitetaan kolmaskin käpille. Mennään James tästä yli. Tai messää tästä yli ja lähe hakee Arty. Ja sille, että James hakee Arty sieltä. Ei tullut perään. Ja sitten siellä vaan James, niin koitat olla suojassa vaan rauhassa. Mä näin tämän medical flankkimä. Nää varmaan ajassa tän 40 millilla. Sit jitti ammuskella, sulatellaan noita. Korppi ja Maximus, niin varovasti vaan, ei tarvi pitää mitään käppipainet. Me pystytään sulattelemaan niitä täältä nyt, kun me saadaan niitä risti tulee. Mut haastatte, Maxi ja Korppi, haastakaa vaan. Ai James, sillä kävi vähän ohraisesti. Arti ampu. Pessu träkkäsi, jos se korjaa. Hyvä James, pelaa aikaa siellä. Jää siihen tota hulldowniin. Pelaat aikaa vaan, niin me sulatellaan. Nyt aggressiivisesti sulatellaan. Tosi aggressiivisesti. Treidatkaa. Nyt sulatellaan noi loput. Eli lähdetään hakemaan noi eurofemmat tossa, niillä on issit pois pelistä, niin nyt mennään Kresterisen päälle. Agrosti vaan. Ja kääntymä kohti spessiä. Mennään, jippi mennään. Siitä nyt lähtee, please. Ei saatana, teloissa. Issi tulos takaisinpäin. Spessu ampu noita, spessu me ampumaan. Mä menen täältä. Seuraavaa kohti sieltä. Hyvä. James teki kyllä semmoista sissityötä tuolla, että se oli tosi tärkeä. James oli kusipää viholliselle. Mä katsoin, että se kuoli sinne, mutta hyvin se pääsi lykertele. Mutta hei, Jamesin riski oli sen arvoinen. Oli todellakin, se sotki. Se pelasi 2 issi-7 pois pelistä ja Artin. Otti niitä Artin pois kanssa. Tää oli loistava. Kyllä. Se ei ollut suunniteltua, mutta se toimii kuin suunniteltu. Elikkä siinä tuli kolmannen erän, niin 2-0 voitot. Se meni jo jonkin verran paremmin kuin aikaisemmin. Ei mitään, tää oli kolmas erä. Katsotaan, tuleeko vielä lisää. Siihen asti näkemiin.